pelinimi on Fat Boy. Joo. No, I'm not a rebel. You can't do this. Archers! Anyone else feel like running? Wait. You there. No Step niin. forward. Nyt sitten. Who are you? Laitetaan tosta yrkki. Muutetaan vähän tota ulkonäköä, joku hieno täältä. Tossa on makeen näköinen. Vähän ruskeampi. Noin. Nimi on Fat Boy. You from one of the strongholds, or Joo. how did you end up here? Itse asiassa tässä nyt on tämä alku What should we do? It's not on the list. homma, että toi lohikäärme tulee tähän pelastaa, mutta ettei mun päätä katkaista, niin tämän kohdan mä voisin vähän niinku jättää pois tästä, eli mä jätän tämän kohdan pois. No niin, nyt päästiin sitä ensimmäisestä videosta ohi. Tai siis saatiin sen nyt skipattua. Tästä näin alkaa. Mennään tällä kertaa vaikka huvikseen tuonne Stormcloakien puolelle. Eli tästä. No niin. Voisin tehdä tämän videon niinku third person kuvakulmasta, eli tuolta takapäin niinku tämä. Mun mielestä kuvittelisin ainakin, että se on kivempi katsoa videota, kun se on tässä pelissä olisi kivempi katsoa videota, kun se on niinku takapäin kuvattu. No niin, avaappa nyt ne siteet. No. Jees. Nyt tosta noin. Itse asiassa katsoa, että vaikeusaste on oikea. Ei oo. Sitä masterille. Eli niin kuin nyt näkyy, niin master difficulty. Vähän jotakin haastetta tähän peliin. Katsotaanpas täältä muuten ensin. Berserker Raids. Ja sitten voitais quicksaveata. Mä edes quicksavailen paljon tässä pelissä, että se olisi ärsyttävää, jos joutuisi uudestaan tekemään näitä hommia. No niin, sieltä ne tulee, imperiaalit. Come on, tänne näin. Noniin. Oho, osuman sain. Kuole. Noin. Viimeinen isku. Noin. Otetaan tosta vähän paremmat suojat. Joo. Missäs tässä? Joo. No niin. Katsotaas mitä täällä on. Haa, lisää imperiaaleja. No. Kuolkaa nyt. Missäs mun kaveri viipuu? Tossa. Karkuun. Äkkiä potioneen. No. Kuolkaa. No. Silläpä niistä päästiin.
Mitäs niitä on? Ei mitään. Otetaan jotakin myytäväksi. Noin. Otetaan noikin tosta. Jees. Joo, eli tästä tulee semmonen 2 käden kirveiden käyttäjä. Heavy armor ja 2 käden kirveet. Miksi kirveet? Niin ihan vaan huvin vuoksi. No. Sitten mistä mä nyt saisin tähän alkuun sen kirveen? En mistään. Muuta kuin että toltahan saa 2 käden aseen. Tapetaan se. Näinkin tässä voi tehdä, ei ongelmaa. Ei me mikään pieleen, jos tässä kohtaa peliä, niin tappaa tuommoisen Stormcloakin. Ei me mikään pieleen vielä tässä. Oho. No niin. No niin, avataan se. Ukko. Noin. Kaikki mukaan. Noin. Tollainen taas. Noin. Okei. Eli 2 käden kirveet, heavy armor, smithing, enchanting ja mitäs niitä muita sitten onkaan. Katsotaan kohta, kun päästään tästä ensimmäisestä luolasta pois. Tai dungeonista, mikä tää on. Die, bitch. Ja. Noin. Sain leveli. No. Ja. No. Vähän on sitkeitä nyt masterilla nää viholliset, mutta ei mahdottomia. No. Yes. Leveli. Health. Increase health. OK. Sitten täältä two-handed ja noin. No niin. No niin. Tässä on mulla Skyrimissa, niin on Dawnguard, Dragonborn ja Heartfire lisäosat. Tässä ei ole mitään modeja, että tämä on perus Skyrimi kaikilla DLC-pakeilla mitä on. Hittolainen. Tuleeko tästä? Tuleeko niin? Onko potionea? On. Sitten Berserkki. Ja oliko ne siinä? Oli. Äkkiä jos heitää vielä se karhu listimään tästä tällä Berserkillä. Yritään. No. Ja. Se siitä. Haetaan tuolta yksi healing potion. Tässä on rahaa tässä kärryssä. Noin.
No niin. Päästään pois tästä luolasta. No. Tässä mä koskaan ei oota mitään, vaikka toi sanoi wait, toi tyyppi. Railoff, vai mikähän se nimi nyt olikaan, niin. Mutta en mä sinä oottele mitään, ei se toi kärme kimppuun tuu tuolta. Se tästä kun juoksee tänne suoraan, niin täällä on joku pieni leiri. Sieltä saa semmosen treasure mapin. Aarekartan, minkä voi käydä sitten noutamassa aarteen, kun saa sen kartan. Ilman että hakee tän täältä, niin ei sitä löydy sitä aaretta, jos ei oo sitä aarekarttaa. Ja vielä tosta henki. Healing. Ja no. Katsotaas. Vaihdetaan noin. Ettei enää näitä Imperiaalilta. Tossa Treasure Map oli. Sitten tuolta ja noin. Näin. Ja leveli taas. Hyvää vauhtia. Taas Health. Ja taas Barbarian. Eli 200 weapons do 40. Tai siis 40% enemmän damagea. Se on hyvä. No. Tässä alussa mä otan tällä ukolla niin Warrior Stoneen, mutta se vaan vaihdan kyllä sitten myöhemmin State Stoneen. Mun mielestä se onks tässä saa muutenkin niin hyvin näitä leveleitä kun pelaa masterilla, kun pitää lyödä miekallakin enemmän tässä tapauksessa. Niin tulee sitten nopeasti niitä leveleitäkin, vaikkei oliskaan niin kuin huomasitte, niin 2 leveliä tuli jo ennen kuin mä sain Warrior Stonea. Masterilla on kiva pelata. Vielä mä en mene tohon luolaan, mä ensin käyn Riverwoodissa niin myymässä inventaari on tyhjäksi, niin saa poimittua enemmän tavaraa sit luolasta. No. No niin, susia. Come on, tänne vaan. Tänne vaan. Ja no, onks tämä nyt masterilla? No niin helppoja. On se. Master difficulty. Häh. Ihmeellistä. Joo. Ja se aarre löytyy tuolta. Tuolla on tuo iso puurunko. Sieltä saa aarteen. Ilman että edes lukee sitä tätä. Missä se on? Treasure Map. Joo, sitä ei tarvitse lukeakaan. Elikkä se nyt on tommonen. Pitäisikö laittaa vähän brightnessia pienemmän? Ihan vähän vaan. Noin. No, olisiko nyt parempi? Mitä? Aha. En mä ehtinyt kattookaan, painoa vaan R. Mitä siellä oli? Joku pidempi nimi siellä oli jossakin. No ei se ollut mitään. Okei. No
sitten puhutaan tuolle Gerdurille. New to Rayloff? Joo. You really are Rayloff's. But it would explain what I saw. I don't know. Things just go. The Jarl. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt. I'm Ja glad. nyt Like I otetaan said, I'm kaikki glad to tavarat, help mitä in any sieltä way I saa. can. Porkkanat, niitä tarvitaan. Whatever you need within reason. Vegetable soappiin. Eli soppaan. Vegetable soppaan. Joo, se on todella hyvä juttu se vegetable soap. Jaa, tämän tehtävän vois kans tehdä, niin saadaan tästä kaveri. Joo. Noin. Alkemiaakin vois kyllä koittaa tällä, mutta mä en oo sitä koskaan oikein onnistunut kehittymään siinä alkemistitaidoissa. Maybe you could talk some sense. Tästä Another noin. poem I read. What's this? You can tell Sven that he already has a mother. I'm not Sitten saying myydään that kaikki anymore. roina tänne. Ametysti pois, toi pois, toi pois. Noin. Furbuut, Neklage, Imperial, Iron Arrow. Noi pois ja sitten toi ja toi ja toi ja toi. Näin. No, myydään nyt Reasurem-appikin, mitä sillä tekee. Ei mitään. No niin, sit mä käyn noutamassa uuden kaverini täältä. Tell me as soon as you've given Camilla the letter. I appreciate your help. Please, Noin. lead the way. Follow me. No niin. Come here a minute. I need your help with something. Yes. What is it, woman? Sitten käydään Embershard Minessä. Joo. Täältä saa vissiin sen ensimmäisen kirveenkin. 2 käden kirveen. Tää on mulle ensimmäinen. Olisiko se mun ostaa tuolta, mutta ei. Ei tässä kannata ostaa mitään. No niin. No, siellähän niitä on. No. Otetaan tästä vaikka tommoset. Mitä tällä toisella rahaa? Annetaan meidän kaverille uudet vaatteet. Still here. No. Ja apparelle. Food for armor toi ja toi. No niin, nyt sekin näyttää hienolta. Sitten tästähän saa pikaksi. Ei muuta kuin vähän oreja hommailemaan. Joo. Kai mä otan sitten kaikki oret, mitä tästä pikkuluolasta löytyy. Ja näin. Noin. Tossa on vähän rahaa, että siinä on joku journali. Mä en ota sitä oikeastaan nyt mukaankaan, kun mä en sitä mitään ymmärrä. No niin. Sitten. Oh, siinä mä saan heti kirveen. No niin. Nyt mä sain aseen. Ensimmäinen kirveeni. Noin.
Örkille sopii mun mielestä 2 käden kirves. Siksi mä sen otin tän, valitsin tän aseeksi. Noin. Sitten tästä jostakin. Mistä sitä? Tosta saa Iron Orea. Ja, noin. No. Mitäs tää nyt? Noniin. Aha, unohdin ottaa avaimen. Mitäs täällä on? Soulgem, Dreadzombie, käärö, magikakypärä, tommonen ja tommonen ja tommonen. Otetaan aina kaikki mukaan. Otetaan tosta vaikka toi Iron Warhammerkin. Myydään se sitten joskus. Otetaan toi miakkakin. Paljonko mulla on? Joo. Kyllä tää pystyy vielä kantamaan. Siis tosta vähän Iron Orea. Tarkoitus oli saada smithingin aika nopeasti sinne korkeisiin lukemiin, että saa sitten Daedrickia ja Dragonbone Armoria. Noin. Okei. Nyt actionia. No. Jos kuoli netisti. Tuo on hyvä kirja. Smithing in Garage. Yes. No niin. Jaha, siinä se on. Ei oo enää. No niin. Ja. No. Täältä saa monesti vaikka mitä. Tai mitä vaikka mitä kun. Laitetaan. No. Se kuvakulma vaihdu. Noin. Noin. Minor Healing, Guardian Circle, käärö ja Silver Necklake. Joo. Katsotaas mitä täällä on. Oh. Noin. Ja tosta vähän Iron Orea. Noin. Katsotaan paljon me ollaan kerätty nyt tuota Iron Orea. 17. Joo. Okei. No niin. Sitten taas myymään tavarat ja sitten voisinkin päättää tämän videon. Jatkaa sitten seuraavassa osassa. Jatkan samasta kohtaa mihin tässä nyt jäädään, että joo. Myydääs tonne nyt. Myydään sinne kaikki ylimääräinen. Toi, noin. Tolla tavalla. Tommostakaan nyt tarvii toinen Iron Armor pois. Noin. Niistä tienattiin sitten 1223 goldia. Ja saatiin melkein 3 leveliä. Okei. Jatkuu seuraavassa videossa.